Tampereen seudun pikkujoulupukkipalvelu käynnistynyt. Tervetuloa tilaamaan pikkujoulupukki Negala, Messukylä, Hallila, Hervanta, Piispala. Kyllä meillä Tampereella alueita piisaa. Ottakaa rohkeasti yhteyttä joulupukkipalvelu@gmail.com. Yhteystiedot löydätte myös googlaamalla helposti joulupukkipalvelu Tampere. Oikein hyvää ja auvoisaa joulun aikaa. Kuten näette, lokakuun viimeinen päivä on koittanut. Lutakot menneet jäihin, mutta älköön mielemme menkö jäihin, vaan kuten tämä lokakuun viimeisen päivän aurinko, antakaamme itsemme valaistua kohti joulun aikaa. Oikein hyvää joulua. Tamperilainen raitis urheileva joulupukki toivottaa teille kaikille. Olitte sitten pieniä, nuoria, vanhoja tai muuten vaan tamperilaisia. All right.